Tervetuloa tähän tiedotustilaisuuteen, joka vähän nopeasti kutsuttiin koolle. Oli tarkoitus jo alkuperäissuunnitelman mukaan viime viikon perjantaina kutsua väkeä, mutta sitten tilanteet elää niin kuin tyypillistä on, niin jouduttiin siirtää tähän tiistaihin, mutta nyt onneksi ollaan täällä ja on ilosta kerrottavaa Loimulta senkin lisäksi, että meillä on kaksi kotipeliä tällä viikolla, sekin on ilosta, mutta ilosta on myös se, että me saadaan meidän riveihin loppukauden ajaksi erittäin kovan luokan vahvistus. Maajoukkuepelaaja Jari Tuominen liittyy loppukauden voimassa olevaan sopimuksella Loimuun. Ja käydään tässä nyt vähän läpi tätä niin kuin sopimuksen taustaa ja muitakin asioita, mitä tähän liittyy. Ja sen lisäksi päävalmentaja Vesa Kujanpää on erityisesti valmistautunut vastaamaan Hurrikaania koskeviin kysymyksiin, koska Hurrikaani tulee Raisioon huomenna ja nämä meidän paikalliskamppailut on herättänyt suurta mielenkiintoa usean vuoden ajan, niin nyt koitetaan Vesku koittaa sitä huomistakin vähän sitä avata. Aloitetaan seuran puolesta vähän virallisemmilla asioilla, eli seuran puheenjohtaja Jukka Rajakangas saa ensimmäisenä esiintymisvuoron. Ja Jukka, kerro vähän taustoja, että miten tähän ollaan nyt tultu. No, taustat on tietenkin sellaiset, että me ollaan niin kuin varmaan kaikki lentopallojoukkueet, niin rakennettu monta kuukautta tätä joukkuetta, määrätyt roolitukset tehty, ja siinä on jonkun verran elo ollut, meillä on ollut jonkun verran epäonnea näiden keskipelaajien suhteen, mutta muuten niin sitä on rakennettu sillä tavalla, että on vastaanottavaa pelaajaa, on hyökkäävää ja näin. Se on aika hyvin asettunut kohdalle, ja viimeiset pelitkin on hyvä vauhtia menossa. Ja sitten vuoden vaihteessa tuli tietoon tämä, että Jari on Suomessa ja mahdollisesti kiinnostunut tulemaan Suomeen pelaamaan loppukaudessa riippuen miten pystytään ennen kaikkea tukemaan pelaajan kehitystä. Ja sitten kun me käytiin Jarin kanssa keskustelua ja meidän tässä tapauksessa tärkeimmät niin kuin tekijät ja kumppanit meillä oli Mehiläinen ja OMT, fysio, jotka mahdollistaa hyvän kuntoutuksen. Tämä on niin kuin, me ollaan puolin ja toisin sovittu, Jari sillä aikataululla, tästä on nyt varmaan hetki vielä, että hän on täydessä pelikunnassa, mutta sillä aikataululla, kun mahdollista, niin pistää itsensä kuntoon tähän kauteen ja kevääseen, mutta ennen kaikkea pitkäjuoksussa, niin kun puhutaan maajoukkueesta ja puhutaan tulevien kausien ammattilaisurasta Euroopassa, niin tämä on niin kuin se vaihe, jossa me ollaan mukana nyt mahdollistamassa sitä jatkoa. Ja nämä on ne kriteerit, miksi Jari valitsi Loimun näistä vaihtoehdosta ja miksi me ollaan kiinnostuttu, koska mekin on lähdetty sillä tavalla, että mekään ei olla mikään ison kukkaron seura, vaan me lähdetään siitä, että meidän yhteen intressi on niin kuin kehittää pelaajia, joukkuetta ja sitä kautta saadaan menestystä. Ja siitä tämä keskustelu lähti käyntiin ja niin kuin sanottu, nämä kaksi meillä OMT ja sitten tietenkin Puustelli ja Felix, jotka tuli myös mukaan tähän panoksellaan, niin nyt me ollaan tässä tilanteessa, mikä on joukkueelle ja valmennukselle varmaan aika hieno tilanne. Ei tässä ja nyt huomenna vielä välttämättä ole parasta erää, mutta mennään kohti kevättä. Ja joukkueen tavoitehan edelleen on finaali. Et me ei ole sitä muutettu eikä muuteta mihinkään. Päinvastoin se nyt vahvistuu, kun Jari tuli mukaan. Tämä on lyhyesti tausta. Hyvä. Jes. Siirrytään sitten eteenpäin ja otetaan tähän alkuun tämmöinen teatraalinen hetki. Jari, konkreettisesti varo kattoa vähän matala sulle no, mutta laitetaan nyt oikein virallisesti Loimun pelipaita numero 9 päälle. Näyttää sopilla. Hyvä. Ei kiristä mistä. Hyvä. 8 numero oli ilmeisesti vähän niin kuin toiveessa, mutta 9 on yksi päälle, niin ei se... Niin, 8 tai 15, mutta... Toi on lähellä. 9 on hyvä. Hyvä. Eli jos joillekin nyt ei ole kaveri tuttu, joka penkin takana istuu, niin tämä on ihan lyhyt kertaus. Eli Jari on Vammalasta kotoisin, 2 metriä pitkä yleispelaaja, syntynyt vuonna 86. Ja kotimaiset liigaseurat Pateri, Valepa. Sen lisäksi kokemusta löytyy Italiassa niin A1 kuin A2:stakin, Turkki ja Ranska.
maajoukkueessa on 52 ottelua takana ja monta ottelua edessä. Sun kunto ei ole tällä hetkellä pelikunto 100%. Sä teet tuossa alkukaudesta visiitin Ranskaan, ranskalainen visiitti. Niin kerro tästä vähän, eli mikä tämä Ranskan visiitti oli? Joo, eli siinä kävi silloin, loppukesästä kävi sille, että tuolla maajoukkueessa, niin siellä loppukesästä niin tuli semmoinen pieni haaveri tuohon polveen ja sitten tuota patelasta repesi pieni, tai tuli pieni repeymä patella jänteeseen. Ja sitten kun piti sinne Nantesiin siirtyä, niin toi siellä sitten lääkärit katsoi, että ei ole ihan täysin pelikuntunut, että siellä on se Ranskassa se on pitää seuran lääkärin allekirjoittaa tuo pelilupa. Ja seuran lääkäri ei sitä sitten uskotanut kirjoittaa, eli se meni sitten siinä sitten se soppari. Sitten palattiin Suomeen ja alettiin katselemaan uutta seuraa sitten maailmalta ja Suomestakin. Ja sitten löytyi managerin kautta semmoinen paikka kuin Chaumont tuolta Ranskasta. Pro A:sta ensimmäistä kautta pelaa nyt Chaumont siellä. Ja siellä sitten tehtiin semmoinen medical joker-systeemi sinne Ranskaan. Eli menin tuuraan sinne yhtä toista loukkaantunutta pelaajaa. Ja toi sinne 2 kuukautta vietin siellä. Että joulukuun puolessa välissä loppui soppari sinne. Mutta siellä sitten siinä joulukuun alussa niin toi käytiin tekemässä noita hyppytestejä siellä sitten toi repes pohkeen yläpää repes sitten ja nyt sitä sitten siitä asti kuntooteltu tässä näin, että pikkuhiljaa alkaa olemaan kunto parempi ja eteenpäin mennä, että päivä kerralla eteenpäin. Sulla oli tosiaan kysyntää oli sekä kotimaassa että ulkomaillakin muuallekin kuin Raisioon, niin mikä sun on niin päällimmäisenä syynä, että sä suuntaisit tänne Varsinais-Suomeen ja Raisioon? No, tai Turun seudulle? Ensinnäkin ajatuksena oli se, että täällä tuli Jukankin kanssa puhuttiin just se, että täällä toi pystyy kuntouttaa hyvin, eli se oli nyt itsellä semmoinen niin päämäärä tai loppukauden tavoite, että toi saa itsensä kuntoon tässä näin ja saa rauhassa kuntoutua. Ja toi, että on kuullut paljon hyvää tästä Mehiläisen hommastakin ja tästä OMT-liikkeestä just, että sain seuran pelaajilta palautetta, että hoidetaan tosi hyvin nämä puntti- ja fysiohommat täällä. Että se oli periaatteessa aika lailla yksi pääsyy siihen, että miksi tänne tuli. Ja, että toi, ja sitten ei periaatteessa mitään semmoista väkinäistä kiirettä jo tuohon kentälle, että täällä kuitenkin joka paikalle löytyy nyt pelaaja ja toi ei ole semmoista mitään hoppua sillä, että ei pakoteta saman tien, että saa rauhassa pistää kintun kuntoon ja toi sitten kun on kunnossa, niin sitten pelataan. Sulla on Loimun joukkueessa on paljon tuttuja, osa erittäin hyviä tuttuja ja nyt on ollut myöskin vaikka tosiaan pieni kysymysmerkki vielä tämän hetken pelikunto, mutta olet ollut joka tapauksessa Loimun harjoituksessa nyt jo tovin, ainakin ilmeisesti yli viikon mukana. Juu, pari viikkoa tässä ollaan nyt oltu ja toi, että kyllä pallureenissäkin ollaan oltu ihan hyvin mukana jo, että tässä nyt sitten vielä hiukan vielä puolivarovaisesti, mutta toi ihan periaatteessa ollaan oikeaan suuntaan menossa, että pallon kanssa on tullut oltu nyt sitten taas. Miltä se joukkue vaikuttaa? Hyvältä vaikuttaa, että kaikki pelikaverit tai joukkuekaverit on aika lailla vanhoja tuttuja vanhasta seurasta tai kouluajolta tai jostain. Että oli helppo tulla senkin takia tänne, että paljon tuttuja. Millaista jos nyt katsotaan tämä periodi, mikä sun on sopimus Loimun kanssa, eli tämä tuleva kevät tässä, niin millaista kevättä sä odotat? Sä oot nyt seurannut aika läheltäkin montaakin liigajoukkuetta tässä kuitenkin Suomessa ollessa. Niin. Joo, kyllä. Eli siis tasainen liiga tänä vuonna, niin kuin kaikki on varmasti huomannut. Että, mutta siis kaikki on mahdollista, että playerit ensin ja sitten välijärät ja finaalit. Ja sitten siitä vielä koitetaan se viimeinen pallo voittaa finaaleissa. Niin
siinä on hyvä tavoite. Sitten kun mennään kevättä pidemmälle ja sitä finaalia viimeistä palloa pidemmälle, niin sun tulevaisuus, vähän sitä tosiaan raapastiinkin, mutta mitä ajatuksia tai onko sä vielä tehnyt ajatuksia? Ensinnä tietenkin kesä, maajoukkue, uusi päävalmentaja. Onko sulla varmaan kova hinku olla mukana ja mitä sitten maajoukkue kesän jälkeen tulevaisuus? Minne päin toivotte tie vie? Siis, vai jääkö pysyvästi Raisioon? No, ei, ikinä ei tiedä, että miksei, mutta toi ei ole siis mitään semmoista pidempää suunnitelmaa vielä, että tärkeintä nyt tässä, että saada tää hyvä loppukausi ja sitten hyvä kesä siihen ja saada siellä sitten vähän peliaikaa ja kovia pelejä ja voittoja sieltä päässä, että siinä on tän hetken tavoitteet. Onko se kysellyt, tietenkin seuraa muuttunut aika paljon tässä sitten sun veljen aikojen, mutta onko se kysellyt Tuomisen Tonilta, joka pitkään pelasi Loimussa ennen kuin siirtyi sitten Saloon, niin onko se Tonilta kysellyt jotain vinkkejä Raisiosta ja Turusta ja Loimusta? No, en mä periaatteessa, että silloin kun mä Tonikin pelejä kävin katsomassa täällä, niin sama halli ja aika lailla samat katsojat täällä vielä. Täällä monia tuttuja naamoja näkee niitäkin näitä vielä. Senkin takia oli ihan hauska tulla tänne peli jalanjäljissä. Hyvä, otetaan tähän väliin. Voitte tosiaan vielä kysyä Jarilta ja ottaa sitten myöskin hänet kahden kesken vielä tässä, kun saadaan tilaisuus päättymään. Mutta siirrytään sitten päävalmentaja Vesa Kujanpäähän. Mä oon seurannut sun ilmeitä tässä, kun Jari on puhunut. Ilmeisesti on turha kysyä, mitä mieltä sä oot tästä sopimuksesta. Aika muikeena oot siellä kattelun, mutta kommentoi vähän nyt, mitä uutta Jari tuo joukkueeseen, millä mielin saatat, tai olet ottanut jo Jarin mukaan. No tietenkin näisisesti hyvillä mieli ja mitä uutta tuo joukkueeseen, tuo ainakin pitkän yleispelaaja. Se on tietysti yksi iso asia, tuo tietenkin kovista liemistä keitettyä kokemusta joukkueeseen. Ja kyllä mä ainakin odotan noilla taustoilla, mitä äijällä on, niin aika paljon johtajuuttakin myöskin kentälle hänen toimistaan sitten, kun hän paikkansa sieltä lunastaa harjoitusten kautta. Sulla nyt tuossa viime ottelun lehdistötilaisuudessa kysyttiin tästä. Savimäen Joni pelasi silloin hakkurina, ollut alkukauden yleispelaajana. Ossi aloitti kauden hakkurina, pelaa tällä hetkellä huippukuntoisena yleispelaajana. Nyt tulee mukaan Tuomisen Jari, joka on yleispelaaja, mutta pelannut myös maaotteluita hakkurina. Niin onko sulla vielä langat täysin käsissä, että kuka pelaa milläkin paikalla? Ei mun mielestä noita pelipaikkoja. Totta kai tietenkin, kun mennään kevättä kohden, niin jonkin verran pitää sen paketin selviytyä vielä entisestään, mutta turha niitä on hakata kiveen niitä paikkoja ihan saletisti, koska kaikkea voi sattua ja voi olla erän sisällä käytettynä jo joku tietty yleispelaaja vaihtoja sitten, kun pitäisi etukäteen hakkuriksi tuomittu pelaaja laittaa yleispelaaja paikalle, että ei olla siihen valmiita ja niin poispäin. Mikäli kavereilla on kykyjä pelata sekä hakkuri että yleispelaaja, niin mun mielestä se on loistava rikkaus eikä niinkään mikään este. Että katsotaan miltä se harjoituksessa se toiminta näyttää ja muutenkin minkälaista on. Että kyllä ne pelipaikat siitä sitten viimeistään playoffeihin mennessä alkaa olemaan suhtkot selvä. Tässä on ollut jo ennen Jarin tuloa tällä kaudella vähän liikennettä. Liikennet pelaajarintamalla yksi jenkki keskari tuli vähän viime tipassa mukaan ja sitten tosiaan Tuomen Henkka on nyt syrjässä ja Rantasen Eetu on muun muassa käynyt uutena pelaajana kentällä, niin miten tämä palapeli kaikkinensa, niin treenien kannalta etenkin, niin onko se treenille rikkaus, että sulla on nyt kuinka monta pelaajaa itse asiassa on käytössä nyt treeneissä? Nyt on 13 pelaajaa mahdollisuus käyttää treeneissä, kun Eetu on myöskin ja Jari on myöskin mukana siinä, että on se ehdottomasti rikkaus. Saadaan 6 vastaan 6 pelejä ja myöskin saadaan annettua tietylle. Tässä kun tuppaa aina jotain pientä olemaan aina jollain silloin tällöin, niin saadaan myöskin huilautettua vähän treeneissä, jos on jollain ollut flunssaa tai on tulemassa vähän flunssaa tai jotain muuta vastaavaa, niin on korvaajaa löytymässä tai jos on
sormipipi, ettei pysty olemaan kuin takakentällä, tai pohjepipi, ettei pysty olemaan kuin takakentällä, niin löytyy silti vielä myöskin sinne etukentälle ukkoa. Kyllähän se, että ei siellä ole tyhjiä paikkoja varjon puolellakaan, niin kyllähän se on ehdottomasti rikkaus ja parantaa aina harjoitusten laatu. Tässä on Loimolla tosiaan kahden kotiottelun viikko käynnissä. Huomenna Hurrikaani ja lauantaina sitten Saimaa Volley. Niin otetaan Jari ensin, niin kuvaile molempia joukkueita vähän ja millaisia pelejä odotat. No Hurrikaani kova sakki, että toi niitä vastaan saa pelata tota, kyllä ihan kovaa, jos mieli voittaa, että se on semmoinen sakki, että huononakin päivänä ne on ihan keskinkertaisia, tai hyviäkin, että toi, ja tota, laajuutta löytyy henkiltä, että hyvä sakki. Ja Saimaa on, tota, mitä on nyt seurannut näitä viimeisiä pelejä, niin tota, ihan tota nousujohtainen porukka, että Mikkosen Joni siellä pelaa hyvää kautta vakkurina nytteen, ja toi on saanut hyvin toi Kuntsa tota, irti siitä sakista, että mielenkiintoiset pelit tulossa. Hyvä, sitten Vesku, sama juttu, Hurrikaani etenkin, miten sä analysoit sitä joukkuetta? Äärettömän vahva syöttöjoukkue, joka tarjoaa sieltä 9 metrin takaa meille iso haasteen ja sen jälkeen sen hyvän syöttönsä turvin ovat, no sanotaanko, että osittain sen hyvän syöttönsä turvin myöskin muiden ominaisuuksien takia ovat tietenkin hyvä torjuntajoukkue siihen, että päälle kurinalainen joukkue, joka niin kuin Jari sanoi, niin on myös keskinkertaisena päivänään aika hyvä ja vaihtopenkiltä löytyy vielä vahvistusta siihen, mutta ei mikään käsittääkseni ihan ihmisistä koostuva joukkue myöskin, että ei mikään mahdoton joukkue voitettavaksi kuitenkaan. Vaikea kyllä. Mutta mitä ainakin lukenut loimaalaistenkin sunasta tekstejä, niin myöskään tämä Raisio ja heille mikä kaikkein mieluisin pelipaikka, niin onko teillä tarkoitus jatkaa kiusaamista Kerttulassa? No, jos mennään vähän pidemmälle, siitä ei pelkästään kiusata, vaan ollaan oikein tosi ilkeitä, että kyllä se on enemmänkin se tarkoitus, että huolimatta niistä alkukauden Valepa ja Hurrikaanin varmoiksi mitalijulistamisesta, niin me ei olla nostamassa valkoista lippua salkoon, enemmänkin merirosvolippu teemalla mennään. Sekä Hurrikaanille että Loimulla on salolaiset valmentajat, niin haluatko nyt saman kylän miestä vähän avittaa ja pystytkö sä kertomaan nyt jo, ketä Loimulla on avauksissa keskiviikkona? Onko siellä Tuominen, onko Kutinlahti? Miltä näyttää porukka? Jaa, eiköhän se päätetä siinä huomisten aamurienien jälkeen tai sitten viimeistään siinä vaiheessa, kun sitä verkkotuomari tulee kysymään sitä lappua, että ei vielä millään tavalla selviä. Tässä on vielä reenejäkin sen verran ennen, että katsotaan päivän kunnon mukaan mennä. Hyvä, kiitoksia paikalle tulijoille, median edustajille ja kiitos kaikille netin kautta ilmeisesti onnistunutta lähetystä seuranneille. Ja tosiaan Loimun viikko jatkuu keskiviikkona, pelataan Hurrikaania vastaan Raisiossa ja lauantaina Saimaa Volleita vastaan. Niin kiitokset Turun Boostelille tämän tilaisuuden isännöinnistä ja tilojen ja herkullisten tarjottavien antamisesta. Ei muuta kuin Kerttulassa nähdään. Kiitoksia.